No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa puhutaan pikkusen tällaisesta kirjasta ja tätä kautta vähän yrittämisestä. Miksi mä luin tällaisen kirjan? No, mua kiinnosti tällainen ajattelutapa. Mä halusin päästä vähän ineen tällaiseen ajattelutapaan. Mitä mä tästä kirjasta opin? No, mä opin vaikka mitä. Tää oli hirveen hyvä niin kuin tietopaketti periaatteessa. Ei pelkästään yrittämisestä, vaan ylipäätänsä luovuudesta. Ja mun mielestä tää kirja on itse asiassa pitäisi nimetä silleen Creativity 101 tai jotain. Niin kuin, tässä on niin kuin luovuuteen liittyviä asioita ihan hirveästi. Hyviä vinkkejä silleen, mutta jos tuosta jäbästä jotain miettii, niin hän oli mukana jossain tämmöisessä startupissa, joka kehitti tämmöistä instant messaging softaa jossain vaiheessa. No ei siinä sinänsä mitään hirveän suurta innovaatiota, mutta siinä oli joku tämmöinen Second Life-tyyppinen juttu kanssa. Mä en ollut niin hirveän kiinnostunut tosta miehestä itsessään, se oli enemmän se, mitä se sanoi. Et jotain asioita, mitä mä tosta opin, niin on semmonen käsite kuin MVP, eli Minimum Viable Product, eli käsittää lähinnä sitä, että mikä on se tuote, joka on niinku se vähin piste, mistä sen voi julkaista tavallaan, että mikä on se alin standardi, joka voidaan hyväksyä, että tämmöinen voidaan julkaista. Ja kaikkea sellaista. Se, mitä tämä tyyppi painotti tässä, niin oli just se, että nykymaailmassa tämmöiset niin kuin data ei välttämättä kerro mitään, vaan se on enemmän se, että asiakkaiden kanssa pitäisi tehdä enemmän, niin kuin asiakkaiden kanssa pitäisi olla niin kuin sellaisessa suorassa kommunikaatiossa ja niin kuin ymmärtää sitä, mitä ne haluaa ja silleen, ja sitten sitä kautta lähteä niin kuin sitä hommaa toteuttaan. Mitä kaikkea muuta tässä oli? No, tämä oli niinku semmoinen mun mielestä, joka auttoi mua ehkä ajattelee enemmän niinku luovuutta semmoiselta systemaattiselta tasolta. Jätkä on selvästi hyvin systemaattinen ja systeemipohjainen ajattelija sille, että mikä tuommoisessa yrittämisjutussa on tietysti hyödyksi, mut silleen, jos mä mietin tätä, että miten tää niinku sulautuu mun omaan juttuun, niin mä jossain vaiheessa tossa mietin just sitä, että okei, että miten mä niinku tuotteistan itseni tavallaan. Että kun mä mietin just sitä, kun mulla oli tää totuusetsivä idea ja kaikkea muuta, ja mä haluan tehdä tästä semmosen niinku kokonaisvaltaisen tuotteen. Mä haluan tehdä tästä sellaisen tuotteen, ja sit no, mä en nyt ymmärrä yhtään vielä sitä, että miten mä tän niinku muutan niinku rahaksi, mut kuitenkin, että tarkoituksen tässä, mitä mä teen, on luoda eräänlainen brändi silleen. Tai semmonen niinku, no siis sinänsä yritys, mutta ei sit kuitenkaan. Mun tarkoitus on olla semmonen niinku henkilö, mut se, mitä mä tuotan, niin on hyvin pitkälti informaatio ja sit kaikkea tätä taidehommaa. Mut niinku yksi hyvä juttu tuossa oli, minkä mä oon lukenut jostain muistakin. Tässä alkaa tulla tätä, kun oon lukenut näitä self-help-kirjoja niin vitusti, niin ne alkaa tulla tätä toistua nämä konseptit. Oli semmoinen viiden miksi-kysymyksen juttu, että jos on joku ongelma, niin kysytään 5 kertaa, että miksi. Sitä aina kysytään se, että esimerkiksi, että miksi joku, no tässä oli joku esimerkki, mä en muista mikä se oli, mutta esimerkiksi, miksi jääkaappi on rikki, ja sitten selvitetään se syy, miksi se on rikki, ja sitten se, ja miksi se, ja sitten se eteenpäin, ja siitä aina eteenpäin, että päästään siihen juurisyyhyn. Toi oli hyvä pointti tuossa, että
jäbä oli just se, että et kaikissa ongelmissa pitää etsiä se juurisyy. Toinen, mitä mä mietin tästä kirjasta, mikä oli mun mielestä aika hyvä, mikä pisti mut kelaan niin kuin eri tavalla asioita, niin ehkä eri tavalla asioita, niin oli se, että kun tää puhui siitä, että kun kuluttajat ei aina tiedä, mitä ne haluaa, mutta sitten toisaalta, kun niitä alkaa oikeasti testaa niitä jotain juttuja, niin tossakin kyllä kävi selväksi niin kuin siinä niiden palvelussa, mitä ne rakensi siinä, niin kyllä se kävi selväksi, että kyllä ne tavallaan tietää, mitä ne haluaa. Mutta se, että niin kuin, mä rupesin miettimään tästä kirjasta hirveästi asioita, joista ei sinänsä edes suoraan puhuttu tässä kirjassa, esimerkiksi just tarpeiden niin kuin hierarkiaa, miten meidän nykymaailmassa meillä on hirveästi kaikenlaista vämppäämistä ja kaikkea muuta semmoista, joka on niin kuin sinänsä aika epäolennaista ja muuta, mutta siis kaikenlaisia semmoisia palveluita ja tuotteita, jotka on periaatteessa ihan vaan sen takia olemassa, että jotenkin meidän pitää nyt sitä vaan rahaa saada jostain. Et mä oon miettinyt, että tämä meidän yhteiskunta on menossa vähän semmoiseen suuntaan, että me ollaan semmoisia apinoita, jotka nyppii toisistaan niitä kirppuja silleen, että tämä on mennyt vähän semmoiseksi, että mä oon just miettinyt sitä, että miten me transcendentataan tämä niin kuin tämä kehollinen ja kaikki tämmöinen kehonhuoltotyyppinen juttu, miten me transcendentataan tämä fyysinen todellisuus ja sitten tehdään näistä oikeasti tärkeistä asioista, niin kuin että miten me tuotteistetaan nämä oikeasti tärkeät asiat. Tämä on hirveän hankala juttu. Mähän en voi tulla myymään sulle mitään spirituaalisuutta, kun sun pitää itse, niin mä en voi myydä mitään palvelua sulle. Mä voin myydä sulle mitään spirituaalisuuspalvelua, enkä mä voi myydä sulle mitään valaistumista, enkä mä voi myydä sulle mun gainsseja, mitkä mä oon saanut kaikesta siitä, mitä mä teen. Joten miten mä voin ikin tehdä sillä rahaa, vaikka niin kuin mä näen, että tämä mitä mä teen, niin tämä voi yksinkertaisesti, jos useampi ihminen tätä tekisi, niin tämä voisi muuttaa ihan vitusti asioita parempaan suuntaan, mutta se on se, että tätä ei voi pakata ja myydä. Ja se on se ongelma. Niin mä rupesin miettimään just noita tarpeet semmoisessa niin kuin hierarkiassa, ja mä tajusin tästä just sen, en ole ihan varma, oliko se kuitenkaan tästä niin kuin kuitenkaan se tajuaminen, mutta kuitenkin se, että ihmiset rupeaa arvostamaan sun tuotetta, niin siinä pitää näkyä se, että niiden pitää nähdä siinä tuotteessa se, että se parantaa niiden niin kuin jotain, se parantaa niiden omaa arvoa. Että se parantaa niiden omaa arvoa jotenkin. Sitten ne niin kuin tarttuu siihen suuremmalla todennäköisyydellä. Silloin se ei ole niin kuin semmoinen menetys, että jos tuote saadaan tuntuu siltä, että sä et menetä mitään, kun sä ostat sen, niin silloin se on niinku hyvin, hyvin designattu se niinku idea siinä takana. Että on self-helppiähän myydään tälle periaatteelle just, että siinä on ne mahdolliset gainsit, mitä sä voit saada self-helpistä, niin nehän on aika vitun isot. Että mä niinku näkisin, että mä oon saanut self-helpistä itse ihan vitullisia gainsseja, rahallisia en vielä, mut mä uskon, että jossain vaiheessa nääkin niinku hommat rupes kulaan meikään, niin silleen, mut kuitenkin se, että silloin se tuote on ihan erilainen. Ja sit se oli hyvä tää kirja, mä en kerro tästä todellakaan mitään kaikkea, siis oikeesti lukekaa tää kirja, jos teet kiinnostaa yrittäminen, jos teet kiinnostaa tuotekehitys, jos teet kiinnostaa taide, jos teet kiinnostaa luovuus, jos teet kiinnostaa esimerkiksi niinku ihan sama, niin kuin, jos teitä kiinnostaa esimerkiksi se, että haluatte olla joku YouTube-persona, niin kuin, lukekaa tämä kirja, tämä on ihan vitu hyvä kaikkea tällaiseen juttuun, joten en mä hirveästi jaksa ruveta enempää selittää siitä, mutta se, että tämä lopetti tähän niin kuin, tämä kirja mun mielestä hyvin, kun siinä ihan lopussa Se kommentoi jotain, kun se oli ollut vissiin IGN:n kanssa niin kuin tekemisissä jotenkin. Ja sitten lopetti tuo kirja silleen, että
että miten se kommentti oli se niin kuin meidän nykymaailmasta, että miten meillä menee hirveästi potentiaalia hukkaan, koska me tehdään periaatteessa hirveästi töitä, joita ei oikeasti tarvitsisi tehdä niin kuin silleen, että vaikka tuo jätkä on, niin on, ja tietyllä tapaa ajattelee hyvin silleen yrittäjämäisesti ja kapitalistimaisesti, niin joka tapauksessa tyyppi on sen verran tietoinen, että niin kuin ymmärtää sen, että mihin me suuntaan me ollaan menossa tämän kaiken ansiosta. Että se oli hyvä tuo loppuheitto tuossa, mihin tuo kirja loppui, niin oli just se, että se sanoi sitä, että on parempi, ettei tehdä sellaista asiaa ollenkaan, jota ei pitäisi tehdä, kuin että tehdään se helvetin niin kuin tehokkaasti. Jos tehdään helvetin tehokkaasti jotain, mitä ei pitäisi edes tehdä, niin se ei ole yhtään hyvä juttu. Niin mun mielestä toi oli osu aika naulan kantaa, ja toi just se, että tos pitää oikeasti miettiä sitä, että onko se mitä sä teet, niin onko siitä semmoista, niin kuin, että luokse se loppujen lopuksi mitään hyvää. Mä oon miettinyt tätä just esimerkiksi totuus, että sillä kans ihan hirveästi, että luoks mä mitään hyvää, mutta siis mun pointtina on olla semmonen ihminen, joka on niinku sellainen tyyppi, joka vähän niinku, miksikä sitä sanotaan, kuin reverse engineering, elikkä niinku katsotaan se juttu, mikä meidän edessä on, ja sit ruvetaan taas katsoa sitä, että miten se on oikein insinöörattu, niin mä niinku puran tätä kapitalistista yhteiskuntaa ja kaikki muut lieveilmiöt, mitä tästä on tullut niin kuin teille, jotta te näette tänne, että minkälaista sumutusta tämä niin kuin loppujen lopuksi on ja silleen. Ja tämä on se mun tuote. Mun tuote on periaatteessa just niin kuin tämä, että mä niin kuin näytän teille, että mistä on kysymys. Mulla on myös hirveästi lisää kirjoja tulos, mitkä käsittelee tuotekehitystä ja sitten ylipäätänsä ostokäyttäytymistä, kaikkea tämmöistä. Mä oon tämmöistä kirjallisuutta nyt alkanut tutkia niin kuin tähän aiheeseen liittyen jonkun verran, niin mä niin kuin yritän niin kuin purkaa teille, että miten tämä toimii, jotta te pystytte ruveta niin kuin ymmärtämään, miten teidän vihollinen toimii tässä yhteiskunnassa, koska loppujen lopuksi kaikessa on kysymys selviytymisestä, ja ihmiset tekee melkein mitä tahansa sen selviytymisensä eteen. Ja tämän ihmiset on hyvin niin kuin silleen, että harvalla ihmisellä on moraalia, ja useimmat ajattelee silleen, että noit oikeat ja väärää ei ole olemassakaan, että tämä on se nykyajan ajattelutapa. Ja kyllä se näkee, että ei ole vitusti ihmisiä, jotka ajattelee näin, mutta näinhän se ei ole. Kyllähän oikea ja väärä on hyvin pitkälti olemassa, ja mä näkisin, että jos sun yritys tuottaa jotain sellaista paskaa, joka kusee ihmisten elämät, niin sä teet asiat väärin, mutta jos sun työ tai yritys tuottaa jotain semmoista, joka vie ihmisiä korkeammalle tasolle ja auttaa niitä ymmärtämään itseään ja kaikkeen muut, niin tällainen on hyvä tuote, ja tällaisen tuotteen pitää olla olemassa, ja tällaisia tuotteita me tarvitaan enemmän. Ja tämmöisiä tuotteita on hankalampi kaupallistaa, mutta sitten kun ihmiset näkee ne gainsit, mitä esimerkiksi jostain totuusetsivästäkin voi saada, niin sitten ne tajuu, että ei vittu, että se raha, minkä mä olen kuluttanut kaikkeen siihen, että mä oon yrittänyt fiksata näitä mun ongelmia, niin periaatteessa ne ongelmat fiksataan tässä meidän elämässä silleen, että me mennään sinne ja katsotaan, että ketkä ja minkälainen ajattelu on niin kuin meidän se oikea vastus tässä. Että ei enää suhtauduta elämään silleen, että kaikki ihmiset on meidän puolella, kun näin ei ole. Näin ei ole, kun kaikki ajaa niitä omia agendojaan ja silleen. Että mä sanon nyt ihan suoraan, mitä harmaata aluetta ei ole. Ei ole mitään semmoista niin kuin moraalista
moraalista harmaata aluetta, joissa jotkut asiat on vaan täysin väärin. Se on ihan selvä juttu. Jotkin tuotteet ja jotkin palvelut ovat täysin väärin ja niitä ei pitäisi olla olemassa. Ja jos olet sellaisen kanssa tekemisissä tai olet sellainen yrittäjä, niin häpeä ja perusta joku kunnollinen yritys, joka tuottaa sellaisia tuotteita ja palveluita, jotka vievät ihmiset taivaaseen. Jos sä viet ihmisiä helvettiin, niin kyllä sä itsekin sinne sitten joudut. Niin mun mielestä tää on ylipäätänsä niin kun, tää on se lähtökohta, mikä kaikille, jotka lähtee ajattelemaan yrittämistä tai ylipäätänsä työn tekemistä tässä yhteiskunnassa, niin pitäisi olla, sun pitää ensin ajatella se, että mitkä on ne moraaliset niin kun ne seuraukset siitä asiasta, mitä sä kannatat, kun sä teet sitä. Sä ajattelet ensin ne ja sitten sen jälkeen ehkä sä voit miettiä, että miten mä rupean tekemään rahaa, mutta jos niin kun tää jatkuu, tai sama meininki kuin mikä meillä tässä maailmassa on, niin huonostihan meille vittu sitten käy. Sille. Mutta se on ikävä kyllä paljon helpompaa tuottaa paskaa kuin sitten jotain hyvää juttua. Mutta ei se mitään. Kyllä se siitä vielä sitten. Olikohan tuosta kirjasta muuta sanottavaa? Ei oikeastaan. Toi kirja on, niin kuin mä sanoin, helvetin hyvä opas luovuuden systematisointiin. Se pitää sanoa, että tuossa oli mun mielestä mielenkiintoinen juttu, mitä se puhui niin kuin tämmöisestä, kun tuossa tuli tuossa yhdessä toisessa kirjassa, tuossa Deep Workissa, kattokaa sekin video, jos haluatte ymmärtää asioita lisää, niin siinä tuli semmoinen konsepti tuossa Deep Workissa, että batchataan jotenkin se tekeminen semmoisiin aika isoihin palikoihin ja sitten sitä kautta niinku luodaan sitä, miksi sitä sanotaan, iteraatiota tai sitä semmoista niinku kehitystä sitten. Niin tästä taas sit se niinku selitti sitä, että se niinku on sit hankalaa joissakin ympäristöissä just se, että miten sä saat sen niinku sen koko prosessin toimiin. Siis mulla ei tietenkään itsellä tästä mitään kokemusta, mutta siis että semmoisissa ympäristöissä, missä on paljon ihmisiä, niin miten sä saat sen toimiin silleen, että jos on joku insinööri ja sit jos on joku suunnittelijatyyppi vaikka sitten, niin miten sä saat sen workflow silleen, että se niinku, et ne ei niinku junnaa silleen tekemättä mitään, että miten se saadaan silleen jouhevaksi, että kaikki toimii synkroniassa toistensa kanssa. Että kaikki saa mahdollisimman paljon aikaiseksi siinä, niin tämä on varmaan sellainen ongelma. Tuossa oli muutamia esimerkkejä, että miten esimerkiksi Toyota tekee asiat niiden yrityksessä. Se oli aika mielenkiintoista. Aika fiksui juttui silleen siinä, että Mut jos haluatte tietää enemmän, niin lukekaa toi kirja. Se, miten mä löysin ton kirjan, niin meikä Goodreadsista aika paljon etsii kirjoja yleensä. Goodreads ja sitten erilaiset blogipostaukset ja sit YouTube-videot ja sitten silleen ja silleen. Niin sitä kautta meikä yleensä löytää kirjoja, niin tämän mä löysin silleen, että mä katoin niinku parhaita kirjoja, jotka käsitteli tuotekehitystä. Kun mulla oli tästä vuosi sitten, onkohan siitä vuosi, saattaa olla enemmänkin. Mä rupesin ajattelemaan sitä, että okei, kun mulla oli jo jonkun verran juttua kasassa, niin mä rupesin miettimään sitä, että miten mä niinku tuotteistaisin tän. Ja sitten mä sain tämän totuusetsivän idean ja muut, että et
silleen, mutta niin. Ei mulla oikeastaan muuta sanottavaa tästä asiasta. Yrittäkää edes. Se on vissiin hyvä juttu, se yrittäminen, niin meillä ainakin on sanottu tuolta eduskunnasta ja muuta. Mutta kiitos, että katsoitte mun videon The Lean Startup-kirjasta. Kiitos.